kameraa kohti kääntyvien komponenttien tekeminen on oikeastaan ihan samanlaista kuin kaikkien muidenkin komponenttien. Ensimmäiseksi pitää valita objektit siitä ja tulee komponenttiin mukaan. Sen jälkeen klikataan oikealla hiirennäppäimellä ja valitaan sieltä Make Component. Tai painetaan G-kirjainta. Sen jälkeen annetaan nimi tuolle komponentille. Ja ainoa ero, mikä tässä on sitten tavalliseen komponenttiin, on pistetään tuonne rastiruutuun kohtaan Always Face Camera. Jos ei objektia ole linjattu valmiiksi punaiselle akselille, niin sitten täytyy vaihtaa se linjaus tuolla Set Component Axis -napilla. Eli se on hyvin helppoa. Valitaan Set Component Axis ja osoitetaan ensimmäinen piste tuonne lattiatasossa, tässä tapauksessa tuonne ruukun alanurkkaan, ja näytetään punainen akseli osoittamalla sitä ruukun toista reunaa. Noin. Sen jälkeen katsotaan, että vihreä akseli on myöskin lattiasuuntaisesti ja sininen akseli on ylöspäin. Jos ei niin sitä ole, meidän pitää vaihtaa ne osoittamalla lattiassa tai näyttämällä sitten samaa pistettä tuolla punaisella akselilla, mitä me äsken valittaessa tehtiin. Tämän jälkeen vaan mennään katsomaan vielä, että Replace Selection with Component on päällä, jotta tämä muuttuu komponentiksi suoraan. Sen jälkeen painetaan Create-nappulaa ja siinä on sitten komponentti, joka kääntyy koko ajan meidän naamaa vastaan. Komponentti kääntyy vain ainoastaan sitten tuon punaisen ja vihreän akselin tasossa, eli se